No, seksuaalinen kaltoinkohtelu, hyväksikäyttö tai väkivalta niin on rikos. Ja se on vakava asia, mikä pitää ottaa vakavasti. Ja siihen saa saada apua. Ja siitä voi toipua. Ja suurin osa toipuukin. Mutta se vaatii ehkä vähän itseltä aktiivisuutta, että sen asian kanssa lähtee liikkeelle ja kertoo siitä jollekin. Ihan ensimmäisenä varmaan kannattaa kertoa jollekin turvalliselle, luotettavalle aikuiselle siinä omassa lähipiirissään. Jos tuntuu, että ei voi puhua omille vanhemmille tai vaikka isovanhemmille tai kummille tai jollekin muulle läheiselle, niin sit voi kertoa koulussa vaikka opettajalle, kouluterveydenhoitajalle, lääkärille tai jollekin muulle turvalliselta tuntuvalle ihmiselle. On tärkeää, että sen asian kanssa lähtee liikkeelle ja lähtee hakemaan siihen apua. Apua on saatavissa. Suomessa on paljon paikkoja, joissa osataan hoitaa ihmisiä, jotka on kokeneet seksuaalista kaltoinkohtelua. Tähän on usein myös asia, joka kuuluu poliisille. Eli poliisille voi soittaa, poliisille voi mennä tekemään rikosilmoituksen, mutta jos tuntuu siltä, että se ensimmäisenä askeleena on vähän liikaa ja liian paljon vaadittu, niin suosittelisin, että kertoo tosiaan sille jollekin turvalliselle ihmiselle ja mennään sitten vaikka yhdessä tekemään se rikosilmoitus tai soitetaan yhdessä poliisille ja kysytään lisää neuvoa. Mutta yksin ei missään nimessä saa jäädä. Tämä on niin tärkeä asia, että tähän täytyy saada muita mukaan ja sitä apua, että siitä pääsee eteenpäin. Yksin on kovin hankala seksuaalisen väkivallan tai kaltoinkohtelun tai hyväksikäytön teosta selvitä.